Okay, I want to show you our room. It is something like 5 square meters or 6 square meters. It's very nice and cozy, as you can see. Well, Jesse lives there outside the room. They're in the balcony because there's not enough room for him. Hi, Jesse. And there's our telly, and there's our loo, which is a bit more bigger than the actual living room here, but okay, it's okay. That's good value for the money. No niin, tervetuloa Lord Kensington Luxury Suiteihin. Täällä on ruhtinaalliset 5 neliötä varmaan ja ylikin tilaa. En mä tiedä yli sentään, mutta... Kämppä on pieni, mutta onneksi on parveke. Kämppä. Näkymät. Täällä ollaan paikallisessa kasvihuoneilmiössä, joka on täynnä erilaista erittäin eksoottista roipetta ja staffia. Tuossa on täältä jotain nostaa. Kinnat on aika suolasta. Isoja esineitä. Oh, we are in a high position. Korkeassa asemassa olevia nuoria miehiä. Big Ben. Tämän reissun pahin vessa. Herra Jumala, mikä haju! Oi! Uhkaavaa käyttäytymistä. Tuollainen aseistettu kaveri tossa heiluu. Menee nyt on toisen luo varmaan rökittää sitä. Miten tässä pitäisi toimia, Jesse? Kimppuun. Penni meni sinne. Kultalähetys varmaan. 101, 102, 103. Buckingham Palace. London Marathon. The American, the best in 1 hour 56 minutes, so it's just going to be a little bit outside that, but the performance there is Dick Williamson coming home wearing number 25. Kaikenlaisia honkkuja ja ransuja täällä pyörii. Ole suvaitsevainen, Jesse. Suvaitsevaisuudelle. Nice.
this the Chinatown gate? Kyllähän tällä designer-kuiltissa kaikenlaista tapettia olisi, mutta eipä taida olla sitä meidän tapettia vai mitä. Joo, kaikenlaista. Cityssä ollaan ja täällä on paskakeli. Täällä on näitä pörssejä sun muita ja rikkaita immeisiä ja mitä bisnesmiehiä ne kuin me. Jesse, meidän kulkuneuvomme odottaa. Yes. Astutaan kyytiin.